Joo, mut suksi painat kuuseen siitä. No, wait for me, Dr. Freeman. I'll come with you. Onko nyt siis niin, että tämän asen... Miksei tää kaveri äsken juossu? Voi kumpa voisinkin. Kiitos! Voisitteko mennä pois? Tai niinku ees niinku ollaan jotenkin hyödyksi. Tää on niinku lähin... Niinku äärimmäisen hankalia miinanpolkkyita, mitkä sattuu itteekin jo leukaan. Kiitos! Ketä hittoinen nyt taas ampuu? Mäkin halusin. Aha, ei sitten. Yritän, mut... No niin, äärimmäisen helvetin hienoa sit. Nyt on... Nyt alkaa tosiaan kuulla se siltä tota, että mun olisi ehkä syytä pitää pieni paussi tässä pelissä, koska tää niinku... alkaa niinku ihan rehellisesti kunnolla riepoa. Tässä ei mitään muuta vikaa olennaisesti muuta kuin, että noi oman puolesta vain... Siis niinku lähestulkoon taso on saapas. Ja sit joku vinkki, että minne päin mun pitäis mennä. Ois kyllä niinku ihan arvostettu. Suksikapa. Kuuseen. No ei nyt varmaan tänne päin ainakaan. Mä jotenkin ymmärtäisin, että tähän. Eihän tää voi näinkään olla. Häh? Ja oikeesti minne? Onko se niinku... Pitäisikö mun niinku tosta reiästä nyt pyrkii läpi? Et sinänsä nyt... Gotta reload. No... Sepä kiva. Okei, siitä ei pääse. Tosta ei pääse. Siis minne? Se nyt on tuolla todellistakaan, että niinku... Tää Half-Life nyt on kuitenkin... Sillä niinku aika lineaarinen putki, no putkikas putki, mutta on kuitenkin putki. Ja sitä huolimattakaan mä en tajua, että minne mun pitää mennä. Siis häh? Okei, tässä taisteltiin noita äpäriä vastaan, joo. Cover me while I reload. Ai, se oli oma kappas. Aa, pitääkö mun tästä loikkaa alas? Kokeillaanpa... sellaista. Eikä ku... Derp, tää mä tulin tänne, niin. No se nyt oli kyllä ihan turha loikka se. Joo. Sit mä oon taas tässä. Sit mä kuulin ilmeisesti näin. Näin, tossa on kaikki nää umpikuijuet, noitakin mulla on jo siinä lisää. Nyt näitä helttejä näyttää olevan sen verran, otan se täydet 100 nyt sitten ja... Niin, ja sen jälkeen mä tipahdan tähän, josta mä pääsen... Tähän, jos ei oo mitään. Täällä mulla on... Sanoit vielä, tää aukee, tää ei aukee. Sorry.
hirveätä rytkettä käy, mut... Jotain vinkkiä nyt. Joo, hetki pieni. No niin, ei siinä näyttänyt menevänkään kuin sellainen vartti ennen kuin mä tajusin, että et mihin mun kuuluu mennä. Tässä on, ei ole nyt ollut mitenkään niin ihan hirveän hyvin highlightettu kyllä toi reitti, että tänne suuntaan. Mut joo, löysin kuitenkin. Ainakin mä luulisin, mä en vielä kattonut sitä loppuun asti, eli... Tietenkin, tää parru. Tämä näin. Elikkä... Jokohan tää kilopoika nyt mahtuu noin. Ja... Sitten könyää vielä. Tästä mä nyt mietin konttaamalla, koska mä tipuin tästä jo äskenkin tän korunin liukkauden takia jo muutaman kerran. Eli näin! Tsädädää hetken. No omia. Siellä on jossain vihollisia. Pitkin ois voinut näkeä tuolla kivuttomasti alas. Ei kelvannut. Mut joo, pääsipä eteenpäin. Viimein. Onks toi nyt dogi vai joku muu? Loistavaa. No niin, pitäisikö mut suojautua toveks, että dogi hoitaa. Päästä ite, dogi hoitaa. Tai sitten ei. Käy se näinkin. Through the plaza, knocking over walls, and I think he's looking for Alex. He seems to have it set in his head that she's in the Citadel. I figured Alex wouldn't want him getting any deeper in trouble, but hell, you try stopping him. Joo. Pääsäisikö sit vaikka eteenpäin? Hey, dog! Not there! You can't get through that way! Näyttää pääsemään. Damned. I think he wants you to go through, Gordon. You better hurry. Right, oh. And if you see Dr. Breen, tell him I said... Niin, sensuri, sensuri. Alkaisiko sit vaikka kokonaan uusi chapteri? Jotenkin mä ootin, että se olisi tullut aina nopee... ...jömbi. Eikä vieläkään uutta chapteria. Mun mielestä voisi ruveta olla, niin mä voisin niinku hyvällä omatunnolla vaikka vetää... ...pausin, näin. Our benefactors. Elikkä... Tähän laittaa kyllä nyt ihan oikeasti poikki, nyt on pelattu taas sen verran pitkään. Mutta palaillaan asiaan taas tämän pelin tiimoilta seuraavan kerran, en tee lupauksia. Ja... Mitä tulee Minecraftiin, niin mä yritän tosiaan saada se mun... ...ansan, mikä on ikään kuin... tavallaan pakko mieleni hiljelleen valmiiksi ja niin poispäin, niin offscreenissä toki en enää teitä kiusaa sille ja mä itse asiassa taidan lähteä sitä Minecraftia pelaamaan seuraavaksi. Joo. Näkylemisiin se on. Moro.